sulttaanin kanssa otetun valokuvan lisäksi laivasta sai Jeeselin myös uuden ystävän. Mutta mun mielestä se ensimmäinen napatanssija nainen oli paras. Joo, mä en taas tykkää ton tyyppisestä napatanssista, mutta kyllä se täällä Hyvä. Mitä sä sanot teille? Sitä varten, koska äkkilähtö maksoi 195 €, 2 viikkoa. Mulla on mennyt 1000 € täällä sen päälle. Sairaala! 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 No mitä sä nyt teit? Eikö sä osaa olla hiljaa, jos sulle sanotaan? Toinen tekee töitä. Haken saa pestä. Koittaa saada peikan itselleen tosta. Uskotko? Jotenkin se haluaisi kaivaa. Saatko kuvaa? Onko se sinun äidin kuva? Tänne. Nelli ei kuulu, että mä avasin jääkaapin oven. Nelli. Ei se pysy paikalla. No en pysy, kun mulla on pelvaista resursseja. Niin äiti. Nelli irti. Se on nyt vähän innokas. Onko sulla ääntä? Onko? Tulin tapaamaan Jonia. Moi kulta. Moi äiti. Onko toi sun äiti? Nuorekkaan hymyn saaminen on helpompaa kuin koskaan. Uusi Pepsodent Anti-Age auttaa 5 ikääntymisen merkkiä vastaan. Uusi Pepsodent Anti-Age. Päivät pitenevät ja talvi väistyy tiellä. Nyt on aika laittaa sormen multaan Lidin puutarhureiden Matin, Jamie, Tommin, Villan ja Mikon kanssa. Lidin puutarhakevat omin päänsä. Iltaisin 9:30. Jos katsoo, ettei sitä iltapalaa. sairaalassa tänään. Pientä ja haurasta mellavauvaa autetaan kaiken keinoin vastasyntyneiden teho-osastolla. Mun ystävä sun kanssa.
Lääkäri Anssi hoitaa tänään humalassa itsensä pelotetta miestä ensiavussa. Älä tätä jalkaa, täältä jalalla syö mitään, kun minä pidän tän jalan. Nyt on kuvattu, niin siirry tähän viereiselle petille. Lasten sairaanhoitaja